riittää. Kiitos. Hyvä tyttö. Oppit kyllä tanssimaan. Sinun pitää lähteä joku semmoinen tanssikouluun. Hyvä, kun hyppää mummoa vastaan, että tanssitaan. Tanssit on niin hyvä. Kato, taas se kohta hyppää. Kato. Hyvä. Kato, anna pallo. No taas tanssitaan. Joo. 1, Tätä se tykkää tehdä. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hyvä, kiitos. 10 kertaa tekee mummolle tuota. Kiitos. Hyvä tyttö. Hyvä, kopit tanssimaan mummon kanssa. Joo, olet siinä semmonen petto. Pitää palkkaa antaa. Anna palkkaa. Eikö taas tanssita? Ota mun palkkaa. Ja saa kinkkua, niin se haluaa tanssia koko ajan, kun sellainen kinkkua palkaksi. Ota mun antaa pikku palkkaa. Siinä se liikunta tulee. No niin, mun kato pienin palkka. Tuomme se pienin palkka. Hyvä. Kiitos Riitti. Kiitos Riitti. Kiitos Riitti tanssista. Katsopa taas se kohta alkaa tanssimaan. Taas tanssitaan. 1, 2,